Terve, se on Jusu täällä taas. Mä oon täällä Tampereen vanhalla kulkutautisairaalalla, koska mulla on teille tosi jännittävä mysteeri kerrottavaksi. Aloitetaan siis ihan alusta. Eräänä kauniina kesäpäivänä mä olin Pirkkalan Prismassa ostamassa suklaa Madcrockia ja postittamassa mun tosi siistejä tarroja, joita saa osoitteesta jusunpalsi.com 2€ kappale. -16% yli 5 tarran tilauksesta koodilla Jusu. Sitten mä menin liimaan niitä postimerkkejä niihin mun kirjeisiin ja mä huomasin, että siinä pöydällä oli semmonen lahjapaketti, mikä oli jo avattu. No, mä en siitä sitten ajatellut mitään sen ihmeellisempää, mut kun mä liimasin niitä mun postimerkkejä niihin kirjeisiin, niin mun käsi osui siihen pakettiin ja mä totesin, että se on niinku tosi painava. Niinpä mä päätin sitten dumpata kaikki, mitä siellä lahjapaketissa oli siihen pöydälle. Ja siellä paketissa oli tosiaan semmonen kirje, missä oli kuva ruttolääkäristä ja semmosia tosi mysteerisiä kysymyksiä. Ja sitten siellä oli kanssa semmonen rannekoru. Ja siis rehellisesti kuumotti vähän niinku edes koskee siihen koko pakettiin, kun siinä niinku puhutaan jostain rutosta ja kulkutaudeista. Mä tosiaan pistin sitten siitä kirjeestä kuvan mun maistoriin, enkä oikein ajatellut sitä asiaa sen enempää. Paitsi sitten, kun mä menin kotiin ja huomasin, että mulla oli joku Snapissa laittanut, että googlaa Tampereen kulkutautisairaalakirjeet. Ja ai että millainen madonreikä sieltä aukesi. Tampereelta on siis ainakin vuodesta 2015 löytynyt tämmösiä lahjapaketteja, joiden sisällä on aina jonkinlainen lahja. Tässä on esimerkkejä asioista, joita on löydetty kulkusairaalakirjeen ohelta. Erilaisia koruja, joulukoriste, laukku, tekojoulukuusi, ruisleipää, patalaput, sormus, ostoskassi, jossa oli valokuva naisesta, ja pastilleja, joissa lukee Dapson päällä. Ja Dapsonhan on siis antibiootti, jota käytettiin lepran hoitamiseen. Tekijästä on monia veikkauksia. Moni Facebookissa ja Redditissä puhuu höperöstä vanhasta naisesta, joka näitä jättäisi. Sitten puhuttiin kanssa jostain murhaajan jättämistä vinkkeistä, ja väittipä joku kanssa, että tämmönen taiteilija, joka oleskelee vanhan kulkutautisairaalan alueella, olisi tän takana. Osa veikkaa, että kyseessä on jonkun muun jonkinlainen markkinointikampanja entisen kulkutautisairaalan pihapiirissä oleville taideteoksille. Ja tietysti onhan sekin mahdollista, että näitä pakettien jättäjiä on useampia. Ja kyseessä on jonkinlainen kiertovitsi, jota useampi tekijä jatkaa. Tarina näiden pakettien löytämisestä seuraa aina samaa kaavaa. Jostain Tampereen keskustasta tai sen lähistöltä löytyy paketti, jossa lukee löytäjä saa pitää. Ja sisältä löytyy kirje sekä jonkinlainen lahja. Kirjeessä on sekavia kysymyksiä kulkutautisairaalasta. Onko hemoglobiinisi riippuvainen kulkutautisairaalan potilaiden paranemisennusteesta? Tiesitkö, että kulkutautipakettien levittäjä on entisen leprapotilaan varjo? Kun menit kulkutautisairaalaan, näitkö oman hahmosi ryömivän sinua vastaan? Kun katsoit yöllä ikkunasta ulos, näitkö ruttolääkärin tuijottavan sinua pimeyden keskellä? Kun kävelit kulkutautisairaalan pihakeinua kohti, huomasitko, että se alkoi keinua itsekseen? Noissa kirjeissä on kuitenkin selviä eroja. Varsinkin ruttolääkärin kuvassa. Osa on piirretty, osa on liimattuja kuvia ja joistain kirjeistä puuttuu ruttolääkäri kokonaan. Tämä fakta ainakin tukisi sitä, että näitä kirjeitä jättää useampi henkilö. Tämä ilmiö on ollut olemassa jo pitkään ja siitä on kirjoitettu uutisiakin. Perehdytään seuraavaksi muutamaan paketin löytäjään. Vuonna 2018 MTV uutisoi lapsesta, joka oli löytänyt Särkänniemestä tällaisen paketin. Lapselle tätä pelottavaa kirjettä ei annettu luettavaksi, mutta sisällä oli perinteisiä kysymyksiä kulkutautisairaalasta, kuten: tunsitko käden laskeutuman olkapäällesi kulkutautisairaalan tyhjässä potilashuoneessa? Kirjeen ohella oli myös tällainen koru. Joulukuussa 2019 Lotta Vatia löysi Tampereen laikunlaivan viereltä paketin. Paketissa oli perinteinen ruttolääkärin kirje, kaulakoru ja koriste, jossa luki Katri Vala. Lotta teki sitten tästä inspiroituneena Tampereen kulkutautisairaalan historiasta videon, jolla myös mainitaan tämä kirje ja taiteilija, jota on epäilty kirjeiden jättäjäksi. Tämä taiteilija kovasti kieltää olevansa osallisena asiaan. Hänellä on kuitenkin kämpässään ruttolääkärin maski. Mä oikeasti salaa toivoisin, että tämä äijä hiippailisi pitkin Tamperetta tämä maski päässä jakamassa noita paketteja. Kuka tällaisia paketteja sitten jättää? Tähän on aika vaikea sanoa mitään. Mä veikkaan, että kyseessä ei ole ainakaan murhaaja tai tämä taiteilija. Vaikuttaa siltä, että noiden pakettien jättäjiä saattaisi olla useampia, sillä jotkut kirjeet näyttää huomattavasti erilaiselta kuin toiset. Tosin, käsiala näissä kirjeissä näyttää ainakin mun mielestä todella samalta, joten kyseessä saattaa olla hyvinkin vain yksi henkilö. Tää on mun mielestä todella erinomainen paikallinen mysteeri, mihin ei välttämättä koskaan saada vastausta. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, jos olette jossain törmännyt tämmöiseen kirjeeseen. Jos teitä yhtään enempää kiinnostaa tää kulkutautisairaala, niin mä jätän kuvaukseen Tampereen kaupungin tekemän tutkimuksen tästä alueesta, missä on kuvia tuolta sisältä ja vähän enemmän tää historiasta. Ei mulla muuta, mä annan nyt puheenvuoron Santulle. Onko peikkoja olemassa?
Terve, Sosa taas, ja tänään mulla on ihan vaan uudesta asiaa teille ihmiset. En tiedä miten, onko se totta vai onko sitä videomateriaalia manipuloitu. Elokuvan alussa kuitenkin mainitaan, että kyseistä videomateriaalia ei olisi manipuloitu tai editoitu ollenkaan, mutta kun yhdistelty pätkät yhteen. En sitten tiedä miten paikkaansa pitävä kyseinen asia on. Tää video voi johtaa mut ongelmiin erinäisten tahojen kanssa, mutta mä haluan tehdä tämän asian nyt ihmisille selväksi. Itse uskon vahvasti, että peikkoja on olemassa. Jotkut voi olla sitä mieltä, että välttämättä kyseisiä olentoja ei ole olemassa ja ne on vaan tarinoita. Ne on teidän mielipiteitä. Mä itse uskon hyvin vahvasti, että peikkoja on olemassa. Ja jos tää video poistetaan, niin voi olla, että ne kyseiset hallituksen jäsenet, jotka suojelee peikkoja, on voinut saada mut kiinni. Mutta älkää hätäänkö, mä kyllä jollain tempulla pääsen karkuun ja voin jatkaa tätä YouTubea. I'm a gnome and you've been gnome. Ja tähän loppuun vielä superkiitokset. Ole hyvä, on muuten 5/5. Tero on legenda. Ole hyvä taas, kanavan päälahjoittaja. Se taitaa sitten oikeesti olla homo. Kiitos karkkirahasta. Juu, en tiedä mitä tää meinaa.